Ja kaiken ysärin keskellä häärinyt merkittävä rahasateen tekijä istuu tänään Politiikkaradion studiossa. Tervetuloa Politiikkaradioon, Björn Wahlroos. Kiitos. Vai pitäisikö sanoa tuttavallisesti Nalle? Saa oikein mielellään käyttää sitä. Myös pörssin kuningas -lempinimi tunnetaan. Se tuntuu vähemmän tutulta. Okei, no mutta joka tapauksessa rakkaalla lapsella on monta nimeä. Ja onneksi olkoon. Sinulta on ilmestynyt toinen muistelmakirja, Sateen tekijät, päiväkirjat, joka kattaa 90-luvun vuodet. Ja tässä on kysymys loppujen lopuksi valtavasta muutoksen vuosikymmenestä, niin taloudellisesti, poliittisesti kuin maailmanpoliittisestikin, eikä ainoastaan täällä Suomessa, joka rysähti tähän 90-lukuun poikkeuksellisen talousromahduksen kautta. Ensin valtava talouskriisi, bruttokansantuotteen romahdus, lamaleikkaukset, uusi nousu. Ja samalla kysymys on myös vuosikymmenestä, joka teki sinusta henkilökohtaisesti satumaisen rikkaan. Ja siihen myös tämä kirja päättyy. Se päättyy tilipäivään. No en nyt tiedä, oliko se nyt oikein tilipäivä. Kyllä se vauraus on tämä kuulostaa todella kamalalta. Mä ajattelin, että kyllä se vauraus on siitä vielä eteenpäin kasvanut, mutta tietenkin jonkunlainen välitilinpäätös se kai varmaan oli silloin vuoden 2000 lopulla, kun fusioimme Mandatumin Sampoon. Siitä on kirjoitettu, että se oli sinulle todellinen tilipäivä tästä koko 90-luvun murroksesta, kun Lipposen hallitus päätti niin sanotusti ostaa sinut valtionyhtiö Sampo Leonian johtoon ostamalla pankkisi Mandatumin aikoinaan. Joo, tämähän on semmoinen narratiivi, joka on ollut joskus takavuosina suosittu. Niin kuin sitten tässä muistelmissa ehkä kerron, ja niin kuin jos ne viitsii lukea edes osin läpi, niin huomaa, että kyllä sitä varallisuutta oli niin kuin kertynyt paljon enemmän siitä Mandatumin rakentamisesta ja sen liiketoiminnasta kuin siitä kuitenkin loppujen lopuksi aika vaatimattomasta preemiosta, 50% preemiosta, jonka me neuvottelimme silloin fuusioituessamme Sampoon. Joten ei se siinä mielessäkään mikään nyt varsinainen tilipäivä ollut, varsinkaan ei siksi, että mitään käteistähän se ei siitä saatu ulos, vaan pääsääntöisesti meille tuli vain sitten Sammon osakkeita, joita minä sitä jatkon omistamista noin 20 vuoden ajan. Jännä, että kuvailet sitä kauppasummaa vaatimattomaksi, koska itse asiassa kirjassasikin todetaan, että silloinen valtiovarainministeri, nykyinen presidentti Sauli Niinistö piti tätä vaihtosuhdetta valtion kannalta aivan liian avokätisenä. Joo, mutta sehän on nykyisen tasavallan presidentin oikeastaan tämmöinen tavaramerkki, että hän neuvottelee, hän on tarkan markan mies ja en mä nyt usko, että hän piti sitä sinällään aivan liian avokätisenä todellisuudessa, vaan hän vain varmasti halusi testata, olivatko ne neuvottelijat, jotka olivat tähän vaihtosuhteeseen päätyneet, tehneet kunnon työtä. Ja eräs esimerkki siitä, että näin varmaankin loppujen lopuksi oli se, että hänen pienestä väliintulostaan huolimatta se ei muuttunut kyllä penninkään vertaa se vaihtosuhde. Eli siis pidät tätä enemmän niin kuin Sauli Niinistön, enemmän hänestä kertovana kuin asian ikään kuin todellisena laitana, että hinta olisi ollut päätä huimaava valtiolle. Ei se niin kuin ollut, se ei ollut päätä huimaavaa ja se oli valtiolle erittäin hyvä diili, koska valtiohan teki sitten, ellei se olisi myynyt Sampo-osakkeitaan vähän turhan aikaisin, niin se olisi tehnyt aivan uskomattoman tilin, ja se teki kuitenkin uskomattoman tilin Sammosta. Ehkä muistat, että kaikkien näiden vuosien varrella, kun ollaan käyty läpi Solidiumin salkkua, niin siellä on hyvin tyypillisesti ollut semmoinen vuosi, silloin kaikki muu on tehnyt takapakkia ja Sampo on tuottanut tulosta. Sampo on ollut valtiolle raha Sampo siitä lähtien, kun se saatiin siivottua silloin 2000-luvun alkuvuosina. Joten se oli hyvä, ja mä oon ihan varma, että Saulikaan ei mitenkään ota pahakseen siitä, että täällä sanotaan, että hän on tarkan markan mies ja että hän katsoo asioiden perään, ja se on asia, jota mä kunnioitan. No joo, tämä on kiinnostavaa puhetta, nimittäin tietysti tätä kirjaa kun lukee, se on siis, siinä on valtava määrä yksityiskohtia, anekdootteja, henkilöitä, tapahtumia niille, jotka eivät ole eläneet 90-luvun talouselämää. Saattaa olla paikka aika hankalaakin luettavaa sinänsä, että kukas tämäkin henkilö on, mihinkäs tämäkin liittyy ja niin päin pois. Tapahtumien
virta on aika vuolas, mutta siinä myös kerrot sen, että tavallaan oma ajatuksesi oli, että jos lähdet Sampo Leonian johtoon, niin aiot ottaa siitä mahdollisimman kovan hinnan itsellesi, että lähde niin sanotusti hinnalla millä tahansa tähän uuteen pestiin. En mä kai oikein noin kirjoita, mutta tietenkin mikä tahansa kauppa pitää aina tehdä mahdollisimman hyvin. Se on niin kuin, vähän niin kuin koulussa opetettiin, että jos johonkin ryhtyy, se pitää tehdä kunnolla. Mä en välttämättä aina ole samaa mieltä. On olemassa paikkoja elämässä, jossa pitää vähän kanssa hyödyntää oikopolkuja, mutta ei tähän mitään sen suurempaa mystiikkaa liittynyt. Jokaisen kaupan, jonka mä oon eläessäni neuvotellut, mä oon yrittänyt neuvotella niin hyvin kuin mahdollista. Itse asiassa mä siinä kirjassa kerron, että hintaneuvottelu tästä mandaattumista se kesti 5 minuuttia. Joo, se oli nopea, kyllä, mutta hinta oli kuitenkin... 50% preemio fuusiossa ei ole ihmeellinen, jos kyse on niin suuresta koko erosta, jossa vastaanottava yhtiö on niin kuin 20 kertaa suurempi. Onko se edelleen näin? On. Okei, noin. No mutta tässähän on kuitenkin tällaista salamyhkäisyyttä siis siinä mielessä, että vuosikausia on esimerkiksi yritetty metsästää sellaista faktaa, että kuka oli se henkilö, joka sinut aikoinaan tähän Sampo Leonian johtoon ikään kuin ensimmäistä kertaa esitti ajatuksen, että voisitko ottaa tällaisen tehtävän vastaan ja hieman avaat myöskin tätä kokonaisuutta. Joo, siis se ajatushan oli leijunut ilmassa itse asiassa. Niin kuin kerron kirjassa, ensimmäinen aloitteen tekijä oli Sammon konsernijohtaja. Tämä tapahtuu lähes 2 vuotta ennen tätä varsinaista kauppaa. Jokke Leskinen kutsui mut aamukahville ja kysyi, että miten olisi, jos Sampo tekisi ostotarjouksen mandaattumista. Mutta sitten jostain syystä, jota mä en täysin edes tiedä, niin se jäi siihen. Ja sitten seuraava aloite tuli 2 vuotta myöhemmin, kun itse asiassa silloinen kai alivaltiosihteeri Martti Hetemäki lounaalla yhtäkkiä poksautti kysymyksen. Kysyi minulta ensin Sammosta ja sitten hän kysyi, että miten voisit sä olla, niin kuin, ottaa tämän homman hoidettavakseen. Hän oli vähän heikoilla jäillä, koska niin kuin kerron kirjassa, koska hänellä ehkä ei ollut ihan mandaattia tähän kysymykseen, jonka hyvin ymmärsin. Ja sitten hänen jälkeen se oli sitten Sammon hallituksen puheenjohtaja Jukka Härmälä. Eli se ajatus heitettiin aika monta kertaa esiin. Joo, todellakin. Siis valtiovarainministeriön virkamies Martti Hetemäki hän oli ikään kuin valtion asialla tässä asiassa. Ja annat ymmärtää, että Hetemäki ikään kuin ylitti valtuutensa tässä kysymyksessä. Ei valtion virkamiehenä, mutta Sammon hallituksen jäsenenä. Kyllä, mutta joka tapauksessa. Jos joku hallitus, jossa minä olen puheenjohtajana, jos sen varapuheenjohtaja olisi käynyt tällaisia neuvotteluja, mä olisin erottanut hänet siltä paikalta. Nimenomaan, siis tässähän on näitä yksityiskohtia, jos puhuit tästä, että onko salamyhkäistä tai ei ole, niin onhan tämä kokonaisuudessaan aikamoinen diili, siis yhtiön hallitus ja sen suurin omistaja valtio tekee yritysoston toimitusjohtajan selän takana. Joo, eihän se nyt ole aivan jokapäiväistä. Ei, se ei nyt ollut oikeastaan, ensinnäkin sanotaanko tämä, Martti Hetemäki uskoi tai tiesi olevansa hyvällä asialla. Hän tiesi, että jotain piti tehdä Sammolle, joten noin niin kuin yleiseettisesti hän oli oikealla asialla. Hän ei ollut tottunut yritysmaailman niin kuin ruteineihin ja työnjakoon ja ehkä ei täysin ymmärtänyt, että tämä oli semmoinen aloite, jota hän ei niin kuin edes pörssisääntömielessään niin kuin omin päin saa tehdä. Ja se sitten, että edeltäjäni Jokke Leskinen oli menettänyt hallituksensa luottamuksen, niin siihenhän oli monta syytä. Sammolla meni huonosti. Fuusio vanhan Postipankin Leonian kanssa oli niin kuin, se oli mennyt jatkoajalle jo 2 kertaa ja sitä ei oikein tullut ratkaisua, miten se piti organisoida. Ja sitten Jokkella oli vielä oikeudellisia ongelmia omien arvopaperikauppojensa kanssa, joten hän oli aika pitkälle kuluttanut sen hallituksensa luottamuksen ja tämä oli se syy, että siellä tuli enemmän kuin 1 yhteydenotto. No joo, tämähän oli aikamoinen uutispommi aikoinaan tämä kyseinen kauppa. Ja kuvaavaa myöskin tähän liittyen on se, että silloinen toinen valtiovarainministeri Suvi-Anne Siimes, kysymys on siis Lipposen hallituksesta, niin on tämmöinen tieto, että kuultuaan tiedon tästä, että sinut ollaan niin sanotusti rekrytoimassa valtionyhtiön johtoon, niin hän alkoi nauraa hervottomasti, koska hänen mielestään ilmeisesti tämä story oli mielestään vain niin paksu, että valtionomisteinen yhtiö ja Björn Wahlroos, että tästä tämä tarina ei voi enää paremmaksi muuttua. Tämä oli niin kuin Suvi-Anne Siimeksen ikään kuin ajatukset silloin. Ja mä itse asiassa en luule, että se oli Suvi-Anne Siimes. Suvi-Annen ajatus. Itse asiassa Suvi-Anne oli mun luona lounaalla
pari kuukautta myöhemmin. Ja hän nauroi, hän kertoi tästä, että hän alkoi vaan niin hillittömästi nauraa. Ja hän ainakin sanoi, että se johtui siitä, että hän mielestä oli hauskaa. Ja epäsovinnaista ja hauskaa myönteisessä mielessä. Sitten häntä syytettiin, hän sitten esiintyi eduskunnan kyselytunnilla, jossa joku sitten silloisen opposition edustaja varmaankin kysyi häneltä tästä kaupasta ja jotenkin luulen, että hän oli ollut tässä mukana. Ja sitten sen jälkeen hän sai huomattavasti median väkeä niin kuin kimppuunsa, jolloin hänen vastauksensa oli, että siellä viitattiin siihen, että meillä on molemmilla tämmöinen vasemmistolainen niin kuin menneisyys. Ja Suviva Anne oli sitten vastannut tähän, että siihen aikaan, kun Wahlroos demonstroi Vietnamin sotaa vastaan, niin minä leikin barbinukeilla. Eli meillähän ei ollut, mä olen häntä huomattavasti vanhempi. Suvi Anne joutui tämän myönteisen suhtautumisensa vuoksi mediaaliseen vastatuuleen. Hänen mielestä se ei ollut mitään vikaa, vaan itse asiassa hän oli tavallaan iloinen tästä koko hommasta. Se poliittinen jännitehän syntyi nimenomaan siitä, että vasemmistopoliitikkona Suvi Anne Siimes puolusti merkittävän valtionyhtiön myyntiä, yksityistämistä. Tämä oli se jännite, mikä eduskuntaa riepoi. Okei, me hyppäsimme tässä keskustelussa nyt aika syvällä heti tänne mandaattumin loppupäätyyn ja 90-luvun loppuun, mutta kelataanpas hieman taaksepäin. Mennään tuonne 90-luvun alkuun ja tässä kirjassa on, Björn, aika vahva jännite, että tämähän kertoo siis tai kiteyttää todellakin ajan ja kertoo tämän tarinan, jolloin itse vaurastuit merkittävästi ja samalla se kertoo niin kuin vuosikymmenestä, joka jakoi suomalaisia voittajia häviäjiin ja tämä jännite on tuskin jäänyt myöskään itseltäsi huomaamatta tätä kirjaa kirjoittaessa vai kuinka? Mun mielestä 90-luku ei jakanut Suomen voittajia ja häviäjiä, vaan päinvastoin. Se suuri taloudellinen menestys, joka tuli pitkälti Nokian ansiosta, mutta myös suuren verouudistuksen, joka kasvatti yrittäjätoimintaa, yritystoimintaa ympäri maata, se itse asiassa valuu alaspäin. Ja 90-luku on Suomen taloushistoriallinen onnellisimpia vuosilukuja, jos lähtökohdaksi otetaan laman päätepiste vuonna 1994. Lama ja sitä edeltänyt talouspoliittinen katastrofi, se jos mikään jako suomalaisia kahteen ryhmään. Taloudellinen menestys 90-luvun toisella puoliskolla vei kyllä Suomea yhteen ja sen symbolina oli tämä suuri menestyksekäs suomalainen, globaalisti menestyksekäs Euroopan arvokkain yhtiö Nokia. Siitähän se ristiriita tavallaan juuri syntyykin siitä, että ensin on tämä ennennäkemättömän syvä talousromahdus, bruttokansantuotteen lasku 13% 3 vuodessa, työttömyys miltei 20%. Ja sitten nämä legendaariset lamaleikkaukset ja niiden pitkä häntä, josta by the way puhutaan edelleen tästä nimenomaan lamaleikkausten pitkästä hännästä ja siitä, kuinka se näkyy edelleen muun muassa tällaisessa niin kuin ylisukupolvisessa syrjäytymisessä esimerkiksi. Mun mielestä olisi paljon fiksumpaa, jos puhuttaisiin siitä, mitä tapahtui 90-luvun toisella puoliskolla, jolloin kaikki nämä ongelmat, työttömyys, syrjäytyneisyys, eristäytyneisyys, kaikki korjaantui talouskasvun todella voimakkaan talouskasvun myötä. Tuskin kokonaan korjaantui, mutta tietysti se on kyllä aukoton fakta siinä, että talouskasvuhan oli erittäin ripeää Suomessa ja myös valtio pystyi aika nopeasti lyhentämään velkojansa. Mutta se on oikeastaan se toinen puoli tästä. Toinen puoli on tämä Sailaksen listana tunnetut erittäin merkittävät valtiotalouden budjettileikkaukset ja sosiaaliturvaleikkaukset. Tai sitten tietysti lamassa velkaantuneiden yrittäjien tarinat tai työttömyys. Ja nimenomaan tämähän on se, minkä ympärillä puhutaan tästä syrjäytyneisyydestä. Joo, mutta kaikki tämähän kuuluu lamaan. Ja samalla lailla kuin mandaattumien liiketoiminta, sehän liittyi sitten siihen lamasta nousuun. Eli itse asiassa se politiikka, jolla oli viety Suomi siihen lamaan, se oli se, joka synnytti sen sinun mainitsemasi syrjäytyneisyyden. Se, mitä Suomi onnistui tekemään 90-luvun toisella puoliskolla, oli korjata valtaosa tästä. Mennään vähän tuohon mandaattuminkin liiketoimintaan vielä tarkemmin, mutta vielä kysymys tästä nimenomaan siitä toisesta puoliskosta yhdistettynä siihen ensimmäiseen puoliskoon. Eli joka tapauksessa 90-luku oli myös vuosikymmen, joka nosti suomalaiset tuloerot Suomen oloissa uusille kertoluvuille. Se on myöskin mitä tarkoittaa suomalaiset tuloerot Suomen oloissa, kun Suomella on maailman tasaisin tulojako? Uusille kertoluvuille. Tuloerot repesivät 90-luvulla Suomessa. Ne nyt eivät revenneet minkään järkevän mittarin mukaan, ja ne ovat edelleen maailman pienimmät. Siis kyllähän nimenomaan mittarin mukaan ne kasvoivat.
kasvoivat verbin ja repivät verbin. Ero on valtava. Otetaan vähän journalistista tulkintaa pois, mutta joka tapauksessa kasvoivat. Ja se varmasti et ole yllättynyt, jos mä sanon, että minusta Suomen eräs suuria ongelmia on liian tasainen tulonjako. Joo, en ole lainkaan yllättynyt, mutta tästä jännitteestä vain olen kiinnostunut, että ei varmasti ole jäänyt huomaamatta kirjaa kirjoittaessa, kun käyt läpi tätä 90-luvun koko sitä runsasta talouselämän tapahtumasarjaa ja kaikkea sitä, mitä teit, että mihin se yhdistyy, mihin ison kontekstiin se yhdistyy. Toisaalta taloudelliseen kasvuun ja voittoon, toisaalta sitten valtavaan taloudelliseen rysähdykseen ja sen seurauksiin. Ei, se taloudellinen rysähdys tapahtui ennen tätä, joten se ei yhdisty siihen. Se, mihin se yhdistyy kaikkein eniten, on seuraukset vanhan Suomen, 80-luvun Suomen suurista virheistä, joista suurimmat kaksi on talouspolitiikka, vahvan markan politiikka ja idän kauppa. Ja nämä oli ne kaksi jäännettä, jotka niin kuin räjähti vuonna 1992. Idän kauppa loppuu 1991, vahvan markan politiikka joutui haaksirikkoon marraskuussa 1991. Ja tästä alkoi suuri lama. Ja meidän historiamme kuuluu sitten sen laman niin kuin jälkihoitoon ja Suomen saattaminen uudelleen kasvuun. En väitä, että me sitä kasvua niin kuin teimme, mutta me olimme oma pieni ratas siinä koko argumentissa. Politiikka Radio. Joo, näin se on. Politiikka Radio käynnissä. Minä olen Tapio Pajunen ja tänään vieraana on Björn Wahlroos, mies, joka on kirjoittanut nyt toiset muistelmat, jossa käsitellään 90-luvun vuosia. Ja mitäpä siitä, siis kirjoitat hurjan määrän anekdootteja, yksityiskohtia lukuisista henkilöistä, jotka kaikki eivät edes ole vielä manan mailla niin sanotusti, mutta harjoitatko lainkaan itse sensuuria? Siis vai onko kaikki ikään kuin käänteet avoimesti avattu? Väittäisin, että 99% kaikki käänteet on avoimesti avattu. Mä harjoitan vähän itsesensuuria siitä. Ihmiset, jotka tuntee minut, tietävät, että minä voin olla joskus vähän teräväkielinen minun arvioissani ympäröivistä maailmasta ja ihmisistä. Ja olen jo kauan sitten itse muiden muistelmia lukiessani huomannut, että tämmöinen liiallinen piikittely, ilkeily ei yleensä toimi hirveän hyvin muistelmayhteydessä. Joten jos mä nyt jotain kaunistelen, niin en ole niin kuin hirveän ilkeä ihmisille. Mä yritän pysyä faktapohjalla ja osoittaa kyllä sinällään virheitä silloin, kun niitä on tullut tehdyksi, mutta yritän välttää liian voimakkaita henkilöadjektiiveja ainakin negatiivisella puolella. Mä luulen kyllä, että lukijalle selviää aika selvästi siitä tekstistä, keiden panosta mä arvostan ja keiden panosta mä arvostan vähän vähemmän, mutta adjektiiveissa olen ollut vähän säästeliäs, jos se nyt sitten on rikkomus. Eli tarkoitus ei ole ollut kirjoittaa mitään niin sanotusti raan rehellistä kirjaa. Jos sä sellaista käsitettä haluat käyttää, mun mielestä on turha loukata ihmisiä, jos ei ole tarvis. Joo, no tässä on oikeastaan siis kirjassa luonnehditaan monia niin sanotusti legendaarisia yritysjohtajia siten, että lukija oikeastaan siis tietyllä tapaa jopa ilahtuu, että kappas vaan, että nämähän ovat ihan tavallisia kuolevaisia nämä tyypit vikoineen päivineen, eikä välttämättä edes aina mairittelee vine-ominaisuuksineen, ja sitten, että lytättäisiin, mutta tietysti tässähän on semmoinen juttu, että tällainen samanlainen legendaarisuuden aurahan seuraa sinua itseäsi myös, niin millä sanoilla palauttelisit itsesi niin sanotusti tavallisten kuolevaisten joukkoon? No sen saa kyllä joku toinen sitten tehdä, kun kirjoittaa muistelmia, jossa minä näyttelen roolia, tai kirjoittaa jotain muuta, missä mä olen mukana. Minä nyt, jos kukaan, olen ihan tavallinen kuolevainen, ei se sen ihmeellisempää. Ja niinhän nämä yritysjohtajatkin ovat olleet. Ei mun mielestä tarvita mitään suorapuheista oma elämän kerran kirjoittajaa selittääkseen suomalaisille, että yritysjohtajat ovat ihan tavallisia ihmisiä. Kyllä mun mielestä Suomessa, jos missään, niin tämä on kyllä ymmärretty ennenkin. No jos mennään tähän niin sanottuun bisnesvainuun ja tavallaan kykyyn tehdä rahaa, investointipankkitoimintaan, mandaattumin perustamiseen. Kyse oli uudesta liiketoimintatavasta Suomessa 90-luvussa. Niin jos siitä niin kuin kiteyttäisi jollain tavalla tätä niin sanottua legendaarista bisnesvainua, niin onko se kaikessa yksinkertaisuudessaan, että myy kallilla, osta halvalla? Voi se varmasti niinkin sanoa. Mä luulen, että se, joka kuitenkin oli tärkeämpää,
oli se, että me rakennettiin liiketoimintamalli, joka perustui asiakkaittemme aika hyvään tuntemiseen sekä niiden liiketoimintaa että myös koskien niitä henkilöitä, jotka johtivat niitä yhtiöitä. Tämä oli voimakkaasti tämmöinen interaktiivinen malli, jossa minä käytin aikaani pääasiallisesti istuen päivät pitkät eri suomalaisten yritysjohtajien kanssa rupatellen heidän näkemyksistä, mahdollisuuksista, heittäen ideoita ja kuunnellen heidän ajatuksiaan ja sitten yrittäen kehittää siitä jotain niin kuin fiksua, mitä voisi tehdä. Tässähän on sellainen juttu, että tämä Mandatum, siis investointipankki, jonka perustettiin 1992 syksyllä aloitti toimintansa, niin sehän aloitti toimintansa keskellä juuri tätä syvää talousromahdusta ja lamaa, josta aiemmin puhuimme. Mutta taisi käydä niin sanotusti melkoinen mäihä sitaateissa, kun kyseisissä oloissa kävi lopulta niin, että yhtään persnetollista kuukautta ei tainnut kertyä Mandatumille. Niin miten se oli mahdollista noissa oloissa? Punapääoma rytisi alas samaan aikaan vieressä ja talouselämässä valtava myllerys. Joo, ei se, tietenkin voisi sanoa, että se oli oikein ajateltu se liiketoiminta, sitä se kiistatta oli, mutta olihan meillä sitten vielä se onni, että meidän kiinteät kustannukset, eli partnerimme kuukausipalkat oli aika vaatimattomia, että siinä alussa ennen kuin olimme päässeet oikein tekemisen makuun, niin ne kuukausittaiset kulut ei niin hirveän korkeita ollut. Eihän ne, kun tuossa kirjassa sanon, että meillä ei ollut tappiollista kuukauttakaan, niin eihän se tarkoita sitä, että me siinä alussa teimme sellaisia tuloksia kuin mitä me sitten 90-luvun toisella puoliskolla teimme. Mutta meidän onneksemme niin ei tarvinnut koskaan tsempata niin kuin vaikeissa olosuhteissa. No joo, tässähän on semmoinen tietysti tieto myöskin, että ihan ensimmäisimpiä, oliko peräti ensimmäinen toimeksiantohan tuli nimenomaan tuolta alasrytisevästä punapääoman linnakkeesta, ja siinä kävi sitten loppujen lopuksi niin, että ette kuitenkaan kyenneet auttamaan, vaan tiedämme, miten tapahtui Hämeentiellä Helsingissä. Se itse asiassa ei ollut meidän ensimmäinen toimeksianto, vaan se tuli perintönä Yhdyspankista, joka halusi eroon tästä toimeksiannosta. Niin, että se tuli niin kuin siinä kaupan päällä, kun erkanimme Yhdyspankista, niin tämä oli ainoa toimeksianto, joka tuli mukana sieltä Yhdyspankista, ja se ehkä kertoo jotain sen toimeksiannon laadusta. Ehkä se ole ollut, se ei niin kuin toista vastaavaa, me emme sitten sen seuraavan 10 vuoden aikana tehneetkään. Mutta se oli, niin kuin mä yritän sanoa siellä, että suurella lämmöllä Emma Rantalaa kohtaan, joka oli charmikas henkilö ja yritti parhaansa, mutta lopputulos ei, niin kuin sinä sanot, ei ollut häävi, vaan punapääoma tuli sitten rytisten alas. Niin, kysymys on siis niille, jotka nyt eivät tiedä tai muista, niin rakennusliike Hakan ja vakuutusliihdekonserni Kansan konkursseista ja sitten... Ja ennen kaikkea osuustoiminta Ekasta. Juuri näin. Joo. Sen yrityssaneerauksista. Tämä oli se kokonaisuus ja ilmeisesti sitten pankkikriisin vuosina niin nimenomaan Yhdyspankki halusi päästä eroon näistä. Joo, mutta mehän ei otettu heidän luottoja, vaan ainoastaan tämä neuvonantotoimeksianto. Okei, no tässä on pitkä pätkä ja olet ehtinyt elää aikaa, jolloin iso johtaja, eli niin sanotusti leppoisasti myös työajallaan, jos puhutaan tästä vanhasta talouselämästä. Ja nyt kun tuota kirjaa luin läpi, niin en muista kuinka monta fasaanijahtia tässä kirjassa mainitaan, mutta monta niitä joka tapauksessa on, niin Björn Wahlroos, miten vertaat ikään kuin tällaista pankkimaailman tai pomojen jetset-elämää tätä nykyään verrattuna tuohon kasari- tai ysäri-Suomeen? No se fasaanijahti-kirjoittelu johtuu siitä, että mä en pelaa golfia, enkä ole koskaan sitä. Pelasin hyvin nuorena miehenä ja totesin, että se ei ole mun lajini. Ja siksi tämä vastaava tämmöinen sosiaalinen yhteydenpito niin joskus tapahtuu fasaanijahdin muodossa. Mutta sun laajempaan kysymykseen, niin tietenkin maailma on aivan dramaattisesti muuttunut ja sehän asettaa aivan toisia ja paljon tiukempia vaatimuksia tämän päivän toimitusjohtajille. Jos se ei ole ilmeistä sulle, niin mieti vaan ihan lehtiä lukiessasi, kuinka monta toimitusjohtajaa niin kuin erotetaan keskimääräisenä kuukautena lehtien palstoista lukien. 80-luvulla oli erinomaisen poikkeuksellista. Mulla on niin kuin vaikea palauttaa mieleeni ainoatakaan toimitusjohtaja, joka olisi saanut potkut. Eli tietenkin se on paljon vaarallisempi ammatti tänään, se on paljon vaativampi ammatti, se vie paljon enemmän aikaa. Se on myöskin paremmin kompensoitu, mutta ollessaan
paremmin kompensoitu. Palkkataso on korkeampi, huomattavasti korkeampi. Se leipä, niin kuin vanhassa anekdootissa valtion leivästä puhuttiin, pitkä, mutta kapea, se on vähän leveämpi nykyään, mutta paljon lyhyempi. Onko se liian lyhyt ja liian leveä näinä aikoina? No ei se Suomessa ainakaan liian leveä ole, enkä mä usko, että se liian lyhytkään ole. Ei kyllä suomalaiset pörssiyhtiöiden hallitukset hyvin varoen lähestyvät kysymystä toimitusjohtajan vaihtamisesta. Ja minun oma kokemukseni on se, että lähes joka kerta, kun mä oon joutunut erottamaan jonkun henkilön toimitusjohtajan tai jonkun muun johtajan, niin mä oon sitten jälkikäteen aina todennut, että myöhässä siinä oltiin, olisi pitänyt tehdä aikaisemmin. No mikä se seuraus on noin niin kuin yrityskulttuuri- ja organisaation mielessä tällaisesta ikään kuin muutoksesta? Varmaan sä haet tässä, että sillä olisi jotain negatiivisia seurauksia. Mä näen kyllä ensisijaisesti ne myönteiset, eli se tosiasia, että elämästä on tullut tiiviimpi, rytmistä. Yhtiöt 80-luvulla olivat jo toimitusjohtajiensa yksityisiä vasallikuntia. Heillä oli huonot palkat, mutta suuret nautintaoikeudet tyypillisesti. Se ei ollut tehokas maailma, se oli ennen kaikkea osakkeenomistajien kannalta, jos niitä alkuunkaan oli. Se oli huono maailma. Tänään joka ikinen toimitusjohtaja pörssiyhtiössä joutuu tapaamaan sijoittajien ja osakkeenomistajien useita kertoja vuodessa. Lentää Lontooseen, pitää pitkiä päiviä, jossa tapaa sikäläisiä sijoittajia ja niiden edustajia. 80-luvulla se ei olisi edes käynyt päinsä, koska harva toimitusjohtaja puhuu tarpeeksi hyvää englantia, jotta olisi selvinnyt siitä. Eli tietenkin maailma on mennyt hirveän paljon parempaan suuntaan. No entäs se negatiivinen? Sehän on eräs syy siihen, että kompensaatiopakettien pitää olla suurempia, koska kyllähän siellä miehiä ja naisia palaa loppuun. Loppuun palaminen. Tai joku miedompi versio siitä. No tämmöinen hauska sana itse asiassa sinuun liittyen on burnout. Olet varmasti sen kuullut aikaisemmin. Joo, tietenkin. No, tiedät, mihin se viittaa. Kyllä. Eli toisin sanoen myöskin sinua on arvosteltu siitä, että yrityskulttuuri siis sinun johdossasi on ollut varsin kovaa. Ja on puhuttu jopa siis pelolla johtamisesta. Joo, mutta se ei pidä paikkaansa, mutta tietenkin mä oon vaativa johtaja. Ja se burnout-sana, se tuli itse asiassa Mandatum eikä Sammun aikana. Mä kerron varsin pitkään tuossa kirjassa siitä minun partnereitteni fiiliksistä, kun ne alkoi huomata, että heistä oli tullut varakkaampia, kuin he eivät koskaan niin kuin voineet uneksia. Ja tämä vuorostaan synnytti semmoisen efektin, että ne alkoivat toivoa niin kuin jotain helpompaa ja miellyttävämpää elämää. Ja se oli se asia, joka vei meidät varsin suuren virheratkaisun niin kuin kynnykselle, tarkoittaen tätä Mandatum myymistä liian aikaisin. Ja tämä burnout-käsite tulee juuri sieltä, koska jotkut minun vitsikkäämmät partnerini tai eräs niistä lanseerasi tämän käsitteen kuvaamaan sitä varsin tiivistä työrytmiä Mandatumissa. Työrytmi Mandatumissa oli monin verran tiukempi kuin mitä se koskaan on ollut Sammossa. Ja tietyllä oikeutuksella niin mä ymmärrän näitä partnereitani, joiden mielestä se oli lähes ylikova. Mutta heitä ja meitä kompensoitiin sitä varsin avokätisesti. Eli kiistät tällaisen niin kuin tulkinnan pelolla johtamisesta. Mä luulen, että siis jos mä mietin takaisin karjääriä, niin mä oon siitä erikoinen johtaja, että juuri kukaan ei ole lähtenyt mun alaisuudestani. Näinkö se on? Se on melkein näin. Mä yritän miettiä, että onko kukaan koskaan lähtenyt. No itsehän ei ole mitään tapahtumia päässyt todistamaan toisen käden tietoa, mutta sitaatteja ainakin löytyy, että tällaisia potkuilla uhkailuja on ollut aika usein, mutta lopulta itse potkuja aika vähän. Mä en koskaan uhkaile potkuilla, mä annan potkut. Mä en koskaan uhkaile niitä, jos niin kuin, mä voin joskus heittää herjaa niin kuin vitsinä, mutta se on ilmiselvä, että se on vitsi. Niin kuin mä sanoin, joka kerta kun mä oon joutunut erottamaan jonkun, mä oon aina todennut, että olisi pitänyt tehdä aikaisemmin. Politiikka Radio. Politiikka Radio tässä käynnissä. Minä olen Tapio Pajunen ja täällä studiossa on Björn Wahlroos. Olemme puhuneet pitkät pätkät Ysäristä, vähän kasarista myös, talouselämästä, hieman politiikasta myös, ja otetaan hieman politiikkaa vielä ennen kuin lopetellaan. Markkinat ja demokratia -kirjassa, siis se on jo, ei ole ihan tuore kirja, 10 vuotta sitten suurin piirtein. Olit sitä mieltä, että enemmistön valtaa ja enemmistön tyranniaa olisi rajoitettava.
Se oli aikaa, jolloin tällaista asiaa kuin trumpismin nousua ei vielä nähty, vaikka poliittinen populismi olikin jo nosteessa. Niin oletko edelleen samaa mieltä? Joo, mä en oikein tiedä, miten nämä nyt kytkeytyy toisiinsa, jotta me pääsimme tästä niin kuin nopeammin eteenpäin, niin minun pitää sanoa, että mun mielestä Trump oli erinomainen presidentti, mutta hän ei vaikuta erityisen sympaattiselta ihmiseltä. Palataan siihen, jos haluat. Mutta no joo, ihan, että millä kriteereillä erinomainen. Tämä on tietysti pitkä ja iso kysymys. Hänen talouspoliittiset toimensa olivat erinomaisia veronalennuksia oikeisiin paikkoihin kohdetettuna, ja sen seurauksena Yhdysvallat nautti edelleen selkeästi nopeammasta talouskasvusta kuin Euroopassa. Hän on myös se presidentti, joka käytti vähiten asevoimaa sitten toisen maailmansodan. Hän laukaisi 59 risteilyohjusta eikä tehnyt mitään muuta sotilasvoiman käyttöä koko presidenttikautenaan, joka mun mielestä sekin on saavutus. Persoonana kuitenkin henkilö, josta et niin piittaa, vai miten se meni? Tässä muualla tietenkin vain viittaminen mediaan. Minun mielestä hän ei tunnu erityisen sympaattiselta tyypistä. No mutta siis, että olet samaa mieltä tästä niin kuin demokratia-ajatuksesta. Että mä oon yrittänyt sanoa sitä, että jos luet valtiosääntöhistoriaa, niin sä huomaat, että viisaat vanhat valtiosääntöjen kirjoittajat otti aina huomioon sen asian, että toimeenpanovalle vallalle, eli presidentille ja hallitukselle, täytyy antaa riittävää valtaa, ja parlamentille sitä valtaa ei kuulu. Parlamentti säätää ne säännöt, sen lainsäädännön, mutta toimeenpaneva valta kuuluu presidentille ja hallitukselle. Tämä on aina vaikea balanssi. Ja mitä enemmän sä luet valtiosääntöoikeutta, huomaat, että se balanssin pallottelu on vaikea. Mä luulen, että Suomi löi aivan valtavasti yli väärään suuntaan uudessa perustuslaissaan vuonna 2000, josta myös olen kirjoittanut lyhyen kirjan. Mennessään siis parlamentarismin suuntaan voimakkaasti. Mennessä kutsuessaan sitä parlamentarismiksi, mutta siirtäen aivan liian paljon päätöksentekovaltaa ja valtaa parlamentille ja samalla leikaten hallituksen ja presidentin valtaa tavalla, joka on ollut Suomelle suureksi epäonneksi. Niin, se on siis mielipiteesi. Ja korjaisit sitä lisäämällä presidentin valtaa. Ei, vaan presidentin ja hallituksen. Selvä. No en tiedä sitten, että pitääkö paikkansa, mutta ainakin verkosta löytyy sitaatti, jonka mukaan olisit verrannut Suomessa työehtosopimuksien solmimiseen käytettyä kolmikantaa peräti fasistiseen järjestelmään. Mä en tiedä, pitääkö tämä paikkansa, mutta kuitenkin useasti olet todennut sen, että ilmeisesti kovin paljon et arvosta tätä suomalaista työmarkkinamallia. Tämä on vähemmän ihmeellistä kuin myös voi kuulostaa. Korporatismin juuret on Mussolinin Italiassa. Okei, eli tämä on se ajatus. Okei. Ja Mussolini, niin kuin ehkä tiedät, oli työväenpuolueen kansanedustaja ennen kuin hän sitten ryhtyi diktaattoriksi ja synnytti tämän korporatistinen järjestelmän, jossa työnantajat ja työntekijät pienellä pakolla tuotiin samaan pöytään ja sovittiin asioita varsin voimaperäisesti myöskin valtion myötävaikutuksella. Joo, tämä on historiallinen fakta, että en vaan hoksannut, mikä tämä on tämä ajatus tämän fasistisen järjestelmän taustalla, mutta tuo on se ajatus. Joo. Okay. Tässä on se riski, jos ottaa liian lyhyitä sitaatteja, että se tausta ei tule ilmeiseksi. No mitä nyt ajattelet, kun Orpon hallituksen ohjelmassa on lakko-oikeuksien rajoittaminen, työttömyysturvan ja irtisanomissuojan heikennykset sekä sitten muun muassa paikallisen sopimisen edistäminen? Ensinnäkin tämä on lyhyesti sanottuna aivan liian vähän, liian myöhään. Mutta jos sä haluat mun spesifioimaan tätä vähän sen, niin on häkellyttävää, kun olen myös ruotsalainen. Ruotsissa ei lakkoja juuri ole. Suomessa menee satoja tuhansia työpäiviä vuosittain lakkoihin. Se, että yrittää saada jotain järjestystä tähän asiaan sillä lailla, että on spesifioitu prosessi, jolla mennään lakkoon ja eikä esimerkiksi mennä mitä halutaan, kyse on lähinnä laittomista lakoista, josta me tässä puhumme. Se kai ei ole huono asia. Me olemme tilanteessa, jossa itse asiassa tämä lakko-oikeuden väärinkäyttö menee myös ammattiyhdistysliikkeen jäsenten lompakon kautta. Mä voin luvata sulle, että Paperiliiton jäsenistö ei ole erityisen onnellinen siitä lakosta, jota ne pyöritti 3,5 kuukautta UPM-10 vastaan viime vuonna. Mitä tarkoitat väärinkäytöllä? Sitä, että jäsenistön enemmistö ei todennäköisesti kannata näitä lakkoja. Todennäköisesti? Siis tämä on arvio. Sitähän me emme pysty sanomaan, mutta otetaan tämmöinen yksinkertainen esimerkki. Oletko kiinnittänyt huomiota siihen, että meillä on 2 ammattiyhdistystä, ammattiliittoa tässä maassa, jota johtaa Vasemmistoliittoon lukeutuva puheenjohtaja. Elintarviketyöläisten liitto ja rakennusliitto. Mikä on todennäköisyys sille, että rakennustyöläiset ja elintarviketyöläiset poikkeavat niin dramaattisella tavalla koko muun Suomen poliittisesta kehityksestä,
että siellä todella on vasemmistoliittolainen enemmistö siinä jäsenistön keskuudessa. Kun joskus opetin tilastotiedettä ja yritin estimoida päässälaskulla tämä todennäköisyysjakauma, sanoin, että se todennäköisyys sillä on alle 1%. Todennäköisin selittäjä tälle on se, että ammattiyhdistyksen sisäinen demokratia ei ollenkaan toimi. Vastaava kysymys. Jos esimerkiksi ammattiliitoilta edellytettäisiin, että ennen kuin ne menee kunnon lakkoon, he järjestävät jäsenäänestyksen. Olisi kiva nähdä, mitä ne tulokset ovat. Tämä oli uudistus, joka saatettiin Margaret Thatcherin aikana voimaan englantilaisessa ammattiyhdistysliikkeessä. Ja sillä oli dramaattiset seuraukset. No tässä on nyt todellakin agendalla tämä poliittisen lakko-oikeuden rajoittaminen Orpon hallituksena, niin kannatat sitä siis syvästi, mutta palataan vielä tuohon. Nyt älä lisää tätä syvästi, mä sanoin, että tämä on aivan liian vähän. Okei, no mutta siis positiivinen juttu, sanotaan näin. Se on pieni askel oikeaan suuntaan. Jep, mutta palataan tähän Ruotsiin vielä sen verran, että kuten totesit tai sanoit, että Ruotsissa on merkittävästi vähemmän lakkoja kuin Suomessa. Mistä se johtuu? Mikä on oma tulkintasi? Siis sä voit katsoa ruotsalaisia tekijöitä, jotka perustuu siihen, että ruotsalaisen LU:n vaikutusvalta yhteiskunnassa ja yritykset vaikuttaa yhteiskuntaan on niin kuin vähentynyt valtavasti. Ruotsissa valta tehdä työehtosopimuksia, ensinnäkin siellä ei ole mitään yleissitovuutta, on ollut jo pitkään liitoilla ja liittojen sisällä vielä sitten alaliitoilla ja usein jopa yritystasolla. Ja tämä on merkinnyt sitä, että aika laajasti ymmärretään, että ne työehdot, joihin niin kuin päädytään, on pääsääntöisesti järkeviä ja edustaa sitä parasta, mitkä työnantajille on tarjottavanaan. Suomen osalta, miksi täällä on niin paljon lakkoja, niin minun nähdäkseni... Siis Ruotsiin verrattuna, toki vertailukohtia löytyy muitakin kuin Ruotsi. Yes. Eräs hyvin tärkeä syy siinä on se, että mä luulen, että me elämme tätä jonkinlaisen suomalaisen ammattiyhdistysliikkeen muuntumisen, joku voisi sanoa kuolinkamppailun aikaa, jossa niin kuin todella käydään kovilla aseilla, kun ollaan näkemässä, että vaikutusvalta on vähenemässä usealla muulla suunnalla. Ja tässä mä oon niin kuin täysin samaa mieltä niiden kommentaattorien kanssa, jotka sanoo, että tämä on erittäin ikävää Suomelle. Sen sijaan mä en usko, että tämä millään uudella kolmekantaisella neuvottelufilosofialla liikkuu yhtään mihinkään suuntaan. No saapa nähdä, minkälainen kamppailu se loppujen lopuksi onkaan. Sitä emme vielä tiedä, mutta tästä työmarkkinakulttuurista niin kuin Suomen ja Ruotsin välillä, niin Suomestahan on sanottu usein, että Suomi olisi tämmöinen ikään kuin pohjoismaiden takapajula, jossa nimenomaan tätä keskinäistä luottamusta ei ole rakennettu työnantajien ja työntekijöiden välille, että toisin sanoen Suomessa ikään kuin työnantajien rautaa rajalle linja ottaa yhteen AY-liikkeen kanssa. Ja tässä on se probleema, tai olisi. Miten arvioit? Miksi näin olisi? Kun se suuri ero Suomen ja Ruotsin välillä, jos tämmöisen analyyttisesti yrittää lähestyä tätä ongelmaa, on se, että Suomessa on säädetty koko joukko lainsäädäntö, joka suojaa ammattiyhdistysliikkeen monopolioikeuksia, josta yleissitovuus on se ylivoimaisesti tärkein. Työntekijän oikeuksia. Se ajatus siellä pohjalla on. Ja näin se ehkä ajatus. Se ei edes pidä paikkaansa, koska alun perin yleissitovuudesta ei ollenkaan sovittu sillä lailla. Se itse asiassa tuli Suomeen pitkälti metsäteollisuuden patruunoiden toivomuksesta. Se on ihan eri juttu. Tosiasia on se, että tämä lainsäädäntö, joka vahvistaa ammattiyhdistysliikkeen asemaa, ei ole ammattiyhdistysliikkeen jäsenten edun mukaista, se on sen johdon mukaista. Me olemme antaneet ammattiyhdistysliikkeen johdolle suuria erivapauksia. Me emme vaadi heiltä yhtään mitään. Olen aikaisemmissa kirjassa sanonut, että näin suuret erivapaudet, niihin pitäisi kuulua joko se, että me sovellamme kilpailulainsäädäntöä ammattiyhdistysliikkeeseen, eli kiellämme monopolit siellä, tai sitten jonkinlaisen yhteiskunnalliseen valvontaan, jonka tavoitteena on lisätä demokratiaa. Siis kysymyshän on yhteiskunnallisesta järjestäytymisestä. Ei tämä ole mikään yhteiskunta, tämä on monopolin synnyttämistä. Ammattiyhdistysliike on katso nyt tällä hetkellä UAV:n lakkoa Detroitissa, ja se on mitään muuta kuin monopolia. Ammattiyhdistysliike yrittää ylläpitää monopoliaan sillä lailla, että se ei salli liittoon kuulumattomilta oikeutta sopia omista työehdoista. Kyse on myös vastakkaisista intresseistä. Aika pienessä määrin. Miten niin pienessä määrin? Näillä kahdella osapuolella on yksi erittäin suuri yhteinen intressi, ja se on se, joka kärsii tässä, ja se on talouskasvu.
Kysytään näin päin vielä. Tässä aletaan olla jo yliajalla aika paljon, mutta olet ollut päättävissä asemissa yrityksessä pitkään. Ja tietysti omalta osaltasi niin kuin vastannut tästä yrityskulttuurista. Niin mitä ajattelet siitä, sanotaan tätä omasta vastuustasi sen suhteen, että jos Suomesta puuttuu tämmöinen luottamus yritysjohdon ja työntekijöiden kesken. Siis me verrattiin nyt tähän Ruotsiin, että todettiin, että Ruotsissa on vähemmän lakkoja ja siellä olisi tämmöistä luottamusta ja parempaa yrityskulttuuria. Tämä on minun tulkintaan, mutta tämä on kuitenkin se kysymys. Niin, se on sinun selitykset, että tämä liittyy johonkin luottamuksen puutteeseen. Mä väitän, että se ei pidä paikkansa. Suomessa yritysjohtajat tapaavat ammattiyhdistysjohtajia paljon enemmän kuin Ruotsissa. Tämä on myytti, että siellä olisi joku erityinen luottamus. Se ei pidä paikkaansa. Ruotsissa. Eli siellä ei ole mitään erityistä luottamusta. Siellä ei tavata läheskään niin usein kuin Suomessa. Luottamus on vaikea asia mitata, eikö totta? Mä voin mitata sitä tapaamismäärällä ja siinä ainakin Suomi voittaa hevosmitalla. Eikö se ole juuri luottamuksen merkki, että ei tarvitse tavata niin usein? Mä epäilen, että sä oot väärässä. Tosiasia on se, että ellemme me saada korjattua ammattiyhdistysliikkeen eri vapauksia, sen verottomuutta, sen oikeutta olla epädemokraattinen, sen oikeutta käydä laittomia lakkoja, niin tällä maalla ei ole paluuta hyvinvointivaltioksi. Rahat loppuu. Mä luulen, että meidän ei ehkä ole enää aikaa jatkaa tätä keskustelua, joka on varsin mielenkiintoinen. Todetaan tähän vielä sellainen asia, että todellakin, että tarkoituksesi on myös jatkaa tätä muistelmien kirjoittamista, eikö totta? No, tämä loppuu vuoteen 2001 ja siitähän on kulunut jo yli 20 vuotta, niin vähän lisää on vielä kerrottavaa. Tarkoitus on ikään kuin siis käsitellä seuraavaksi vuosia suomalaisten suuryritysten johdossa sekä sitten myöskin siihen liittyvää tällaista yhteiskunnallista vaikuttamista. Näin luin kirjastasi. Niin mitä se nyt sitten kohdallasi tarkoittaa tämä painosanalla yhteiskunnallinen vaikuttaminen? No, suomalaiseen malliin. Tarkoittaako se tätä, mitä me puhuimme tässä studiossa juuri äsken esimerkiksi työmarkkinoista? No, tavallaan suomalaiseen malliin yhteiskunnallinen vaikuttaminen on se, että pitää yhteyttä poliittisiin päätöksentekijöihin ja ammattiyhdistysjohtajiin. Mä kutsun usein AY-johtajia lounaalle. Ja se on tapa vaihtaa näkemyksiä ja mä luulen, että luottamus ainakin henkilötasolla meidän välillä on mitä erinomaisin. Se on vain, että meillä on vähän erilainen näkemys siitä, millä lailla Suomea pitää viedä eteenpäin. Ja minä tietenkin olen varma siitä, että minun näkemykseni on oikea. Todennäköisesti heillä on lähes yhtä suuri luottamus itseensä. Ja näitä asioita nyt sitten tulet seuraavaksi avaamaan. No, jonkin näitä verran keskusteluja. Ja niin kyllähän se tietenkin eniten se 3/3 tulee käsittelemään näitä yhtiöitä, joiden johtopaikoilla toimitusjohtajana ja puheenjohtajana olen ollut ja mitä niille on tapahtunut ja miten rakennettiin näitä joitakin suomalaisia menestystarinoita. Mutta siihen, niin kuin sanoit, siinä ohessa on sitten paljon muutakin ja yhteydenpitoa, keskusteluja myös politiikan puolen porukan kanssa. Björn Wahlroos, kiitoksia vierailusta Politiikka-radiossa. Kiitos, tämä oli oikein mukavaa. Ja antoisaa syksyä. Sitä samaa.